Tsaari Nikolai August, Venäjän viimeinen keisari. Mies, jolla oli syvä usko, omistautunut isä ja hallitsija, jonka perintö kaikuu tänäkin päivänä. Hänen valtakaudestaan traagiseen kuolemaan ja pyhimykseksi julistamiseen tutkimme yhden Venäjän väärin ymmärretyimmän johtajan elämää. Vuonna 1868 syntynyt Nikolai kasvoi syvällä velvollisuuden tunnolla kansaansa ja täydellisellä omistautumisella ortodoksiselle kirkolle. Hänen isä, tsaari Aleksanteri Ikois, oli pelottava johtaja, mutta Nikolai oli vastakohtana lempeä, nöyrä ja syvästi uskonnollinen. Hän kirjoitti kerran, "En ole valmis olemaan tsaari. En ole koskaan halunnut sitä. En tiedä mitään hallitsemisen taidosta." Kiitos tuestasi. Ensimmäinen maailmansota asetti Venäjän koetukselle. Venäjän armeijan ylipäällikkönä Nikolai otti henkilökohtaisen vastuun sotatoimista ja vieraili usein etulinjassa tukeakseen sojalaisia. Hänen ponnisteluistaan huolimatta sodan inhimillinen ja aineellinen hinta aiheutti levottomuuksia kotimaassa. Venäjän kansa, joka kamppaili sodan aiheuttaman puutteen ja uupumuksen kanssa, ilmaisi kasvavaa tyytymättömyyttä. Tästä myllerryksestä huolimatta Nikolai pysyi omistautuneena isänä ja aviomiehenä. Romanovin perhettä Nikolai, Aleksandra ja heidän 5 lastaan yhdisti keskinäinen rakkaus ja horjumaton usko ortodoksiseen kirkkoon. Heitä nähtiin usein rukouksessa etsimässä voimaa Jumalasta, kun maailma heidän ympärillään romahti. Ystävällisyydestään tunnettu Nikolai julisti eräänä päivänä, "Sieluni ei kestä kansani kärsimystä." Vuoden 1977 vallankumous pakotti Nikolaita luopumaan vallasta. Hän teki sen raskaalla sydämellä, ei heikkoudesta, vaan halusta välttää verivuodatusta. Hänen uskonsa pysyi horjumattomana epävarmuuden edessä. "Jumalan tahto on minun tahtoni", hän kirjoitti vakuuttuneena siitä, että kaikki tapahtuva oli osa jumalallisesta suunnitelmasta. Bolshevikkien vangitsemat Nikolai ja hänen perheensä ritiin kuninkaallisista arvonimistään, mutta ei heidän uskostaan. Romanovit jatkoivat päivittäisiä rukouksiaan myös vankeudessa kääntäen sydämensä Jumalan puoleen. Kun teloitus lähestyi, Nikolai pysyi tyynenä hyväksyen kohtalonsa arvokkaasti ja luottaen Jumalan kaitselmukseen. Heinäkuun 17. päivänä 18 tsaari Nikolai August, hänen vaimonsa ja 5 lastaan murhattiin bolshevikkien toimesta. Mutta edes kuolemassa hänen uskonsa ei sammunut. Venäjän ortodoksinen kirkko tunnusti lopulta Nikolaita ja hänen perhettään pyhiksi marttyyreiksi, jotka kestivät kärsimyksen kristillisellä nöyryydellä. Heidän pyhimykseksi julistamisensa vuonna 2000 on todiste heidän horjumattomasta uskostaan. Vaikka tsaari Nikolai menetti valtaistuimensa, hän ei koskaan menettänyt arvokkuuttaan tai uskoaan. Jopa vankeudessa hän pysyi rukoilevana miehenä etsien Jumalan tahtoa kaikessa. Hänen vankilasta lähettämänsä kirjeet kuvaavat miestä, joka uskoi Jumalan kaitselmukseen ja hyväksyi kohtalonsa rauhassa ja horjumattomassa luottamuksessa Jumalaan. Nikolaita muistetaan uskosta valtavan kärsimyksen edessä.
Maailma muistaa hänet viimeisenä tsaarina, mutta kirkko kunnioittaa häntä pyhimyksenä, miehenä, jonka nöyryys, omistautuminen ja ehdoton rakkaus kansaansa todistavat jostakin paljon suuremmasta kuin maallinen valta. Hänen maallinen kruununsa ei vain menetetty vallankumouksessa, vaan se korvattiin taivaallisella kruunulla. Tsaari Nikolai Kuusti ei ehkä ollut täydellinen hallitsija, mutta hän oli mies, jolla oli syvä vakaumus, usko ja omistautuminen perheelleen ja kansalleen. Hänen hallituskautensa on saattanut päättyä tragediaan, mutta hänen elämänsä on edelleen voimakas esimerkki johtajuudesta, joka juontaa juurensa ortodoksisesta uskosta ja luottamuksesta Jumalan tahtoon. Hänen pyhyytensä heijastaa perintöä, joka ylittää politiikan, sielua, joka kulki kärsimyksen polkua armossa ja uskossa. Tsaari Nikolai Kuusin leimaaminen huonoksi hallitsijaksi tai tyranniksi ei ole vain yksinkertaistamista, vaan se osoittaa kyvyttömyyttä ymmärtää niitä monimutkaisia ja kaoottisia olosuhteita, jotka leimasivat hänen valtakauttaan. Kriitikot usein arvioivat häntä epärealistisin odotuksin jättäen huomiotta syvän poliittisen, taloudellisen ja sovallisen epävakauden, joka vaivasi Venäjää 1800-luvun lopulla ja 1900-luvun alussa. Ensinnäkin Nikolai peri imperiumin, joka oli jo romahduksen partaalla. Venäjän nopea teollistuminen johti laajaan taloudelliseen kuohuntaan, kun maaseudun väestö muutti kaupunkeihin luoden jännitteitä vanhan maatalouselämän ja uuden teollisuuden välille. Venäjän talous oli haavoittuvainen, ja modernisaatiopyrkimykset kohtasivat usein vastarintaa sekä konservatiivisilta aatelistoilijoilta että radikaaleilta vallankumouksellisilta. Poliittisesti Nikolai kohtasi ennennäkemättömiä haasteita. Sosialististen ja anarkististen liikkeiden nousu, jota ruokkivat laaja tyytymättömyys ja ideologinen kiihko, oli ennennäkemätöntä. Terroristiryhmät, kuten sosialistivallankumoukselliset, heikensivät aktiivisesti valtion vakautta murhaamalla virkamiehiä ja järjestämällä lakkoja ja levottomuuksia. Paine Nikolaita kohtaan oli valtava, sillä hänen oli tasapainoteltava uudistusten ja järjestyksen ylläpitämisen välillä maassa, joka oli repeytynyt kahtia. Lisäksi Venäjän itsevaltius oli vanhentunut järjestelmä, mutta Nikolai oli jumissa uudistusvaatimusten ja laajan ja monimuotoisen imperiumin hallinnan todellisuuden välissä. Venäjän kansa kaipasi muutosta, mutta vallankumoukselliset eivät halunneet mitään vähempää kuin monarkian tuhoamista. Monet Nikolaita tekemistä uudistuksista, kuten Duuman perustaminen, olivat askeleita oikeaan suuntaan, mutta myrskyisä poliittinen ilmapiiri teki merkittävästä edistyksestä haastavaa. Kertomus, joka maalaa Nikolaita epäpäteväksi hallitsijaksi, jättää myös huomiotta ne moraaliset ja henkilökohtaiset ominaisuudet, jotka tekivät hänestä monien rakastaman. Hän oli omistautunut perheeninsä ja syvästi uskolleen omistautunut hyveitä, jotka usein sivuutetaan merkityksettöminä, mutta jotka olivat hänen identiteettinsä ytimessä hallitsijana. Hänen päättäväisyytensä puolustaa ortodoksista kristinuskoa ja uskollisuutensa Venäjän kansalle musertavista vaikeuksista huolimatta kertovat paljon hänen luonteenlujuudestaan. Hänen yksinkertaistamisensa huonoksi hallitsijaksi jättää huomiotta ne monimutkaiset kriisit, joita hän kohdannut, joista monet olivat yhden miehen ulottumattomissa. Tsaari Nikolai Kuusi ei ollut täydellinen, mutta hänen supistamisensa karikatyyriksi on niiden syvien haasteiden kieltämistä, joita hänen aikansa asetti. Nyt on sinun vuorosi. Mitä ajattelet tämän kuninkaallisen perheen traagisesta kohtalosta? Jätä kommenttisi videon alle ja muista tilata kanava, tykätä videosta ja jakaa se ystävillesi. Pysykää kuulolla. Nähdään seuraavassa videossa.